skautteri on mikä? Skautteri on kevyt sähköajoneuvo. Joo. Ja mikä tässä on ideana, minkä takia tämä on hyvä? No, tämä on hauska, tämä on terveellinen ja tämä on täysin saasteeton ajoneuvo. Joo. Kevyt ajoneuvo kaupunkiliikkumiseen. Joo. 75% kaikista Suomen päivittäisistä matkoista on alle 10 kilometrin mittaisia. Ja nopeudet on pieniä, lyhyitä matkoja, niin on aivan sama, mennäänkö 100 vai 25. Milloin tämä tulee myyntiin? 2016, ensi vuonna on tavoitteena saada tämä myyntiin. Joo, missä hintaluokassa mennään? No, alle 10 000 euron joka tapauksessa. Puolet mopoautohinnasta on suuri osa ihmistä sanonut, kun on kysytty, että mitä olet valmis maksamaan. Siellä me pyöritään. Minkä verran tähän pystyy saamaan henkilöitä mukaan? Tai? Lakihan sanoo, että niin paljon kuin valmistaja sanoo, niin voi olla väkeä. Mutta meillä on tavoitteena 2 plus 2. Eli 2 aikuista ja 2 pientä lasta. Tai sitten 1 ihminen ja tavaraa tai mitä tahansa siltä väliltä. Joo. Mikä tämän kantavuus oli? Kantavuus on tavoitteena sen 300 kilon luokkaa. Että siinä just se pieni perhe ja vähän tavaraa kulkee hyvin mukana. Joo. Mutta ajoneuvo itsessään ei tietenkään paina sitä. Mutta saasteettomuus ja hauskuus on ne. On ne oleellisimmat jutut. Ja terveys. Kyllä. Että itse aiheutettu ylipainon aiheuttamat ongelmat ja sairaudet on iso ongelma jo tänä päivänä maailmassa. Ja nyt kun me tehdään liikkumista hauskaa, niin ehkä me saadaan sillä omalta osaltamme niin parannettua terveydentilaa ja elämänlaatua. Kyllä, hyvä. Kiitos sulle. Kiitos. Montaks vaihdetta siinä on? Meillä on automaattivaihteista. Okei. Okay, portaat on automaattista. Okay. Nyt lähdetään liikkeelle, niin vähän kaasua. Ei puutu pakki enää.